Ja hei vaan kaikille minunkin puolestani ja heti korjaan hiukan, että tosiaan pidän tämän lyhyen tietoiskun ihan työkokemuksen perusteella Vantaan kaupungin vammaispalveluissa ja olin siellä kuljetuspalveluissa fysioterapeuttina, mutta tällä hetkellä en ole Vantaalla töissä, mutta tässä tulee Vantaan kaupungin käytänteitä kuvattua tässä samalla, eli vuoden työkokemuksen perusteella. Ja se, että yleistä ihan kuljetuspalvelusta ja mitä täälläkin on tullut mainittua siitä lääkäritodistuksessa, mikä on aina aikaisemminkin vaadittu hakemuksen liitteeksi, niin se, että hakemuksesta usein puuttuu paljon semmoisia täsmällisiä, tärkeitä, yksilöllisiä hakijan tietoja, jotka auttaisi siinä päätöksenteossa ja se, että se päätös olisi myös yksilöllinen. Ja se, että asiakkaalla on oikeus palvelutarpeen selvittämiseen ja tarkoittaa sitä, että me lähdetään kotikäynnille sitten, mikäli niitä tarvittavia tietoja ei niistä asiakirjoista löydy. Ja yleensä se, että arvioidaan sitä liikkumisen haasteita suhteessa joukkoliikenteeseen ja sitä yleensä, että mitä haasteita sillä asiakkaalla, hakijalla siellä arjessa kotona on, ja se, että liikkumisen haasteet siinä myöskin kotiympäristössä. Ja se, että monesti hakemuksessa näkyy ja samoin lääkärilausunnossa, että eihän rollaattorilla nyt bussiin pääse, eli se on se peruste, että rollaattorilla ei voi liikkua bussissa, että siksi haetaan, tai niin kuin Jyväskylästä tullut kommentti, että en ole koskaan liikkunut bussilla, niin nyt täytyy sitten tätä kuljetuspalvelua hakea. Ja asiakkaalla on tosiaan oikeus siihen palvelutarpeen selvittämiseen ja pyritään tietenkin, että kaikille uusille ainakin tehtäisiin palvelusuunnitelma kotikäynnin tiimoilta, mutta aina se ei vaan ole ihan mahdollista. Ja suurin osa kotikäynneistä tehdään yli 65-vuotiaille ja kotikäynnillä tehdään myös se koematka, jos siinä kotikäynnin aikana ei selvästi itse pysty arvioimaan sitä, että onko nyt ne vaikeavammaisuuden kriteerit täyttyneet. Ja se, että koematkalla myöskin arvioidaan tarkasti sitä ja tietenkin fysioterapeutin näkökulmasta, niin kuin monesti asiakas kysyy, että kun viime viikolla just kävi kotipalvelun työntekijä meillä, että miksi pitää nyt tulla uudestaan, niin sitten voi myöskin sanoa, että esimerkiksi jos on lupa terveystietojen katsomiseen, niin siellä mainitaan vaikka lause, että asiakkaalla potilaalla on vaikeuksia liikkumisessa, mutta mitä se kertoo? Se ei kerro, missä tilanteessa niitä vaikeuksia on, onko se istumasta seisomaan nousussa, onko se tasapainossa vai onko se huone kolmannesta kerroksesta portaita ulko-ovelle pääsyssä. Eli se on hyvin, hyvin semmoinen laaja-alainen se vaikeuksia liikkumisessa, että sen perusteella ei pysty tekemään yksilöllistä päätöstä tai valmistelemaan sitä. Ja sitten kun lähdetään koematkalle, niin siellä arvioidaan yleensäkin, että miten asiakas liikkuu, onko turvallista lähteä edes asunnosta ulos vai onko tasapainovaikeudet jo niin vaikeita. Ja se, että miten hän pääsee lähimmälle bussipysäkille tai palvelulinjan pysäkille ja myöskin se, että miten siellä bussissa, liikkuvassa bussissa matkaaminen onnistuu, jos vaikka ei pääsekään istumaan. Ja se, että pääseekö tosiaan bussiin, mutta ei pääsekään sitten itsenäisesti sieltä pois. Tai jos ei olekaan matalalattiabussi, niin miten sitten joudutaan toteamaan, että hän ei pääse, hän ei kykene liikkumaan. Ja kotikäynnillähän tapahtuu paljon myös sitä ihan neuvontaa ja ohjausta. Eli monesti se asiakkaan kuljetuspalveluhakemus onkin ollut semmoinen, että hänellä onkin tarve johonkin muuhun, vaikkapa siihen kauppakassipalveluun. Eli se ei olekaan itse se kuljetuspalvelu, mitä hän oikeasti siellä arjessa tarvii, kun ruvetaan sitä tarkemmin selvittämään. Ja sitten mä oon laittanut vähän haasteita hakijan näkökulmasta, asiakkaan näkökulmasta. Et monesti tulee esiin se, että se
asiakkaat eivät tai asiakkaat tai läheiset eivät ole löytäneet kaikkia niitä mahdollisuuksia, mistä sitä tietoa saadaan. Et onko se sitten seniorineuvonta tai nyt se on seniorinfo ja sitten on varmaan uusin nimi on asiakasohjausyksikkö, mikä Vantaalla toimii, tämmöinen yhden luukun periaate ikääntyneille ihmisille, josta saadaan kattavaa moniammatillista tietoa ja palvelutarpeen arviointia, eli on vaihtoehtoa mistä, mutta ne ei aina kohtaa. Et selvästi huomataan, että asiakkaat ei tiedä. Ja sitten juuri se, että asiakkaat, läheiset eivät täytä riittävän tarkasti sitä hakemuslomaketta, eli siellä voi olla 3 sivun lomakkeessa 5 rastia ja allekirjoitus, niin se ei kauheasti kerro siitä asiakkaan arjesta ja miten hän siellä pärjää ja mikä on se hänen kertoma peruste sille, että miksi hän hakee sitä kuljetuspalvelua. Ja siinä vaiheessa sitten tietenkin soitellaan tai lähetetään hakemus täydennettäväksi tai lähdetään sinne kotikäynnille. Ja tuossa mä jo mainitsinkin näistä, että palvelun tarpeen selvityksen perusteella ohjataan asiakasta sit myöskin ensisijaisiin normipalveluihin. Ja se, mikä myöskin on tullut esille, niin moni ajattelee, että se kuljetuspalvelu on semmoinen ennaltaehkäisevä palvelu. Että sitähän nyt haetaan sitten, kun jalka on nyt nilkkakipsissä 6 viikkoa, niin mäpäs sitä nyt haen, kun mä en pääse kotoa mihinkään. Tai on vaikka esimerkiksi keinonivelen laitto polveen, niin se on sitten kuljetuspalveluhakemus, kun mä en pääse mihinkään. Ja sitten sitä ohjausta ja neuvontaa tietenkin meidän puolelta tulee, että mitä näissä tilanteissa tulisi tehdä, että tämä kuljetuspalvelu ei vastaa sitten tämmöiseen lyhytaikaiseen liikkumisen haasteeseen. Ja sitten yleensä sieltä vielä kotikäynniltä niin mainitsen sen, että sitten kun tulee tarve siihen, että pitäisi lähteä ulos ja koematkalle, niin usein asiakkaita pitää aika lailla välillä motivoida siihen, että miksi nyt pitäisi lähteä sinne ulos, että milloin sitten on vähän huono päivä ja vettä sataa ja rollaattori on vähän epäkunnossa, niin mä en just nyt pääse välttämättä lähtemään. Eli se on niin kuin yksi semmoinen, mikä aina pitäisi hyvin tarkkaan kirjata sinne palvelusuunnitelmaan, että miksi ei ole sitten koematkalle tai ulos lähdetty, että olisi nähty asiakkaan liikkumista siellä ulkona. Sitten ihan fysioterapeutin näkökulmasta tietenkin ne puutteelliset tiedot, että sitä tietenkin aina toivotaan ja mietitään, että mitä keinoja, että me saataisiin, sanotaanko vähän yksilöllisemmin ja ajatuksella täytettyjä niitä lomakkeita, hakemuslomakkeita. Ja sitten se, että mikä on hyvinkin mun mielestä kaikista tärkein, että pystyttäisiin valmistelemaan arkikielellä semmoinen yksilöllinen kuljetuspalvelupäätös, jonka se asiakaskin toivon mukaan pystyisi heti ymmärtämään, että mitä tämä hänen kohdalla tarkoittaa. Eli just se, että siellä on ne yksilölliset perusteet, eikä niin, että se sopii 10 ikäihmiselle se sama peruste. Ja se, että vammaispalveluohjettakin Vantaalla päivitetään vastaamaan nykyistä tilannetta, mutta aina niitä vanhoja käytänteitä ja tietoja, ne elää siellä niin työntekijöillä saati sitten asiakkailla, että kun ennen saatiin näillä kriteereillä, niin kyllähän se pitää nykyäänkin olla, mutta nyt vaan kriteereitä noudatetaan tarkemmin. Ja se, että parhaimmillaanhan yleensä se kuljetuspalvelu hakemuksesta, asiakkaan tapaamisesta, niin se on sitä, että me saadaan hyvin täytetty tarkka hakemus ja semmoinen lääkärilausunto, jossa on oikeasti asiakasta tutkittukin vähän tarkemmin ja samoin, että on tehty kotikäynti ja palvelusuunnitelma ja se, että kotikäynnillä se on sitä tasavertaista vuoropuhelua ja neuvontaa ja ohjausta samalla siinä kotikäynnin aikana. Ja se, että tarvittaessa siellä kotikäynnillä voi olla mukana sosiaalityöntekijä,
kotipalvelun työntekijä, ja sitten myös tehdään paljon moniammatillista yhteistyötä ja konsultointia sitten asiakkaan asioiden, että saadaan ne kuntoon. Ja tulevaisuuden näkymistä, niin se, että tuossa tuli Heidillä paljon myös tulevaisuuden näkymiä ja kuultiin joukkoliikenteestä ja tämänhetkisistä kuntakyselyn tuloksista, niin se, että mitä tässä ihan käytännössä tehdään, niin väärinkäytöksiin pyritään panostamaan aikaisempaa enemmän ja niitä myös valitettavasti on lisääntyvässä määrin. Ja sitten Vantaalla on tehty päätös, että lääkärin todistusta ei enää tarvita kuljetuspalveluhakemuksen liitteeksi, mikäli asiakas potilas antaa luvan katsoa terveystietoja. Ja sitten tietenkin pitäisi ohjata enenevässä määrin asiakkaita siihen joukkoliikenteen käyttämiseen ja samoin, että kehitetään palvelulinjoja ja kutsuliikennettä ja myöskin sitä, että sitä tietoa oikeasti sinne kuntalaisille menisi. Ja sitten asiakasohjausyksikköjä on Vantaalla perustettu, toimii jo Länsi-Vantaalla ja on tulossa Itä-Vantaalla ja siellä tosiaan saa neuvontaa ja ohjausta vähän niin kuin yhden luukun periaatteella monipuolisesti siinä kotona selviytymisestä ja liikkumisesta. Ja sitten se Kela-kyyti-uudistushan onkin jo alkanut, tilausuudistus, eli se vaikuttaa tietenkin myös tähän PPL-taksimatkoihin. Ja sitten tietenkin tulevaisuudessa niin olisi se hienoa, että olisi ICF-luokitus tai semmoiset tietyllä tavalla yhtenäiset kriteerit, joita voitaisiin pitää pohjana siinä, että saataisiin selvitettyä tarkkaan ja yksilöllisesti niitä hakijoiden liikkumisen ja toimintakyvyn ongelmia. Kiitoksia.